No niin, iltaa. Oikeinlaista yötä kohta. Kello on sen verran, että kohta yötä. Kello on sen verran, kohta se on yön merkkejä jo. Tommosta, ja sitten mä huomasin tossa, kun satuin katsoa yhtä videoa, niin sitten mä huomasin sen kautta, yhden niin kuin videon kautta, joka mulla on vähän kesken vielä, kun tämä hidas nettiyhteys, niin se pätkii. Niin. Sitten huomasin kans, että rupesin tarkistamaan, että ei perkule. Ampoldipie, 10 milliset, mutta loppuu kohta iltaverenpainelääke, enää 3 päivää. Ja sitten mun on Cardasen 5 millin tabletteja, niitä on vielä 9 tablettia. 9 tablettia ja 3 tablettia, niin käydään katsomassa tuosta kalenterista, mihin asti mun tabletit riittää. Kattokaas nyt, mun on kalenteri tässä, mennään perjantaina, tossa mennään nyt, kohta on toi 4. päivä. Ja 3 tablettia ja 9 tablettia. Tuosta katsotaan. Iltalääke 1, 2 ja iltalääke 3. Tuohon maanantaihin. Tuohon loppuu iltalääkkeet. Sitten aamulääke 2. Tuossa on 3. aamulääke. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Loppuu 12. päivän mun aamulääkkeet. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9. 12 päivään asti loppuu lääkkeet. Joo, ja 6 päivään ja 12 päivään asti loppuu meikäläiseltä lääkkeet. Ja sitten ei ole verenpainelääkkeitä. Että siihen nähden. Ja rahaa ei hirveesti ole, että siihen nähden taas, että sekin on taas, että millä sitten ostelee lääkkeitä, kun ei ole rahaa ostaa lääkkeitä, nekin taas maksaa. Jos mä nyt kolmen kuukauden lääkkeet pamautan ostamaan, niin kyllä mun voi olla, että 50 menee tai 60 menee helposti massia. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Kun ei ole massia, niin ei ole massia, niin tässä sitä ollaan. Että tämmönen tapaus. Nyt pitäisi vaan pierasta sitten ja tollasta ja sitten ei olisi varaa, kun on Tapparan peli huomenna, niin ei mulla varaa ostaa sielläkään mitään juomia eikä syödä siellä mitään. Kun pitää ostaa niitä, pitää katsoa mistä mä saan verenpainelääkkeen rahaa, kun sekin maksaa niin saatanasti, enkä mä saa mitään korvaa. Kukaan ei korvaa mulle niitä, että mä joudun omasta rahapussista, niin pistämään hikisiin verenpainelääkkeisiin niin saatanasti rahaa. Että tämmönen tapaus. Että tällainen tapaus. Sitten, että sitten kun sinne menis sinne, kun ei tiedä, on varma vielä siitä matsipelistä, että sinne kun menee, niin ja sit jos rupeaa janottaa niin saatanasti, niin millään sä ostat tuntiin mitään, kun ei ole massia ostaa. Ei eurolla osteta mitään juomia sieltä. Eikä syödä eurolla mitään. Kun ei ole varaa nyt oikein touhuta tässä mitään. Nyt mennään niin tiukalla rahalinjalla, että se on nyt vaan tämmöistä tällä kertaa. Tämmöinen tapa se tässä väsyttääkin aika pirusti, kun ei tullut millään nukuttua. Meidän saada millään nukuttua. Pelaili vähän mahjonkia ja sitten timankia tuossa tabletilta. Ja sitten pyörin sängyssä niin saatanasti, kun ei uni tullut millään. Katsoin kelloa, että kello on 2. Sitten mä ajattelin, että mä voisin valvoa koko yön, että kun uni ei tullut, sitten mä nukahdin yhtäkkiä. Ja sen jälkeen mä heräsin 6:00, menin 2:00 nukkuun, heräsin 6:00 aamulla. Sitten mä ajattelin, että ei saa, kun vielä olisi tunti aikaa nukkua, vähän yli tuntia, sitten mä nukahdin uudestaan ja sitten heräsin sitten kellonsoittoon. Siinä on meikäläisen unet sitten. Ei ole paljon mitään nukkunut.
neljä tuntia nukkunut, melkein viisi tuntia nukkunut, niin kyllä tässä ramasee niin saatanasti. Tämmönen tapaus. Joo, ei tässä sen kummempaa, että nyt pitäisi pierrasta melkein 5-60 rahaa, että saisi niitä, kun ne 3 kuukauden verenpainelääkkeetkin maksaa aika mukavasti, sekin tulee maksamaan, että ei niitä millään 20 tai 5 ostella. Tai sitten ostetaan vaan 1 kuukauden lääkkeet, tai 2 päivän lääkkeet. Riippuu rahatilanteesta, mutta tämmöinen tapaus tällä kertaa, ja nyt lähdetään nukkumaan, ja mietitään sitten, miten tässä sitten tehdään sen perkeleen verenpainen lääkkeiden kautta. Jep, joku on miettinyt sitä, että se on mun ruokavaliosta kiinni, että on verenpaineet, mutta sitä ei ole vielä löydetty, mistä se tulee, kun mun ruokavalio, tai mulla on ollut kohdallaan, kun mä oon käynyt terveystarkastuksessa, niin kolesterolit oli kohdallaan, kaikki tämmöiset muut oli kohdallaan, kaikki oli kohdallaan, ei ollut mitään. Mitään ei viitannut sinne, että mulla olisi noin hyvät rasvat oli kohdallaan sallituissa rajoissa, oli huonot rasvat, kaikki tämmöiset rasva-arvot, ne oli kaikki sallituissa rajoissa, ne oli aika hyvin siinä. Ja tämmönen tapaus tällä kertaa, ei tässä sen kummempaa, että tämmönen. Mutta näillä mennään mitä on ja mennään päivä kerrallaan ja katsotaan mitä päivä tuo tullessa ja mutta kun tsemppiä teille kaikille viikonlopulle ja touhuttakaa niin perkeleesti minunkin puolesta. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.